No niin, Luurango jouluspesiaalia ollaan tekemässä. Paljon ollut puhetta perskympistä, eli tenniksessä puhuttu perskympistä, eli jos kaveri tyrii, niin tulee perskymppi, eli palloa perseelle, ja nyt ollaan täällä Luurango Medicassa testaamassa. Tultiin vähän käytännön läheisemmin kokeilemaan, että mistä hommassa on kyse, ja kohta nähdään. No, rajalliset tennistaidot meni siihen, että tässä ei ruveta mitään ottelua ottaa, että ihan kiviseksi paperilla ratkaistaan, kumpi on pers ja kumpi on kymppi. Niin, eikö me mennä kiviseksi paperilla? Mennään sille. Yhdestä poikki. Kivellä lähtee. Oi kyynel. Joo, niin kävi. Arpaan oli huono ja nyt on perskympissä, mä oon se pers ja Pete on kymppi, niin valitsin nää Björn Borgin kuviokalsarit. Ei vitti ihan paljon ottaa vastaan. Nää kun ottaa erittäin hyvin vastaan näitä perskymppiosumia, niin käydä kattoo kun äijän käy. Joo, vähän semmosia semipommeja lähti ja sitten vähän jouduttiin stunttejakin välillä käyttää, että osui sinne päin, mutta toi on aika vaikeeta osua, vaikka sullakin niinku pinta-alaa on mihin pitäisi osua, mutta ei meinannut, mutta kyllä mä tykkäsin. Sen verran pakara treenannut. Vedet tuli silmistä, mutta kyllä mä silti suosittelisin tämän niinku, en voi sanoa rangaistuskeinona, mutta semmoisena niinku kasvattavana rituaalina, niin kyllä voi suositella, että kannattaa koittaa kaikkien. Perskympille peukku. No niin, sitten tultiin tänne takaisin isiemme maille testaamaan tähän omaan lajiin, että miten se soveltuu tuo perskymppi tänne ja kivipaperisakset, eikö se näillä mennä? Näillä mennään. Yes! Toi! Ei se ollut kuin 50, rauhassa nyt. Ei oteta enää, otat vaan tonne uudet lukee. Perskymppi on nyt nähty, niin mites Pete, niin on vaikea kiistellä makuasioista, mutta sattuuko sua enemmän kuin mua? Ei siis mun mielestä tuo toimii tuohon tennikseen todella hyvin, mutta ei tähän lajiin. Mun mielestä todellakaan voi tähän tällä. Eli se oli 50. Ei, tuo on aivan hanurista koko homma. Tää on hanurista. Tennikseen se toimii. Mutta ollaanko kuitenkin sitä mieltä, että eikö me näytä perskympille kuitenkin peukku? Näyttää peukku. Näytetään peukku.